Ja studiossa meillä on vieraana Jeesus-kriittiset Kimi Linja ja Pirita Vänttinen. Tervetuloa. Miten te haluatte kommentoida tätä uutista? No kyllä me vastustetaan, että Jeesuksen toista tulemista ihan viimeiseen asti, että ei me ymmärretä tämmöistä edestakaisin ramppaamista ollenkaan, että ensin niin kun tullaan tänne, ollaan sitten niin Jumalan poikia ja sitten mennään kuolemaan luolaan niin. Että. No minkä takia luulette Jeesuksen palanneen keskuuteemme? No taitaa olla Jeesuksella rahat loppu, kun pitää tämmöisiä comebackeja tehdä, että eikö sitä niin kun mitään uutta keksitä, kun aina ramppaa samat naamat ruudussa vuodesta toiseen. Että. Jeesus pois, Huiku Nieminen pois, Backstreet Boys pois, Sapuinan pois. Niin, että kaikkihan se tietää, että mitä tää tarkoittaa, että täällä aletaan kohta sandaaleissa ja lakanassa hiihtämään vettä yli Ruotsiin, että kuka sitten enää ruotsilaivoja tarvii, niin ja josta voi jokainen miettiä itsekseen, että miksei laivan karaokeissa voi enää laulaa Hanna Ekolan Vieläkö on villihevosia. Vieläkö jossain mustalainen tanssia vauvaa mustalaisnainen, vangita kautanon heuankin vapaus voi. Niin, että vieläkö iltanuotiolla kitarassa vai? Huutomeukki! Anteeksi, nyt mun on pakko kysyä, että miten tää liittyy tähän Jeesuksen toiseen tulemiseen? No kyllä se liittyy, että kaikki liittyy. Koti liittyy, uskonto liittyy, isänmaa liittyy. Aivan. Tax Free liittyy! Kalauke liittyy! Joo. Hytti jatko twiittyy! Ei jatkoja! Aikaisin nukkumaan huutomeukki. Mm. Nyt täytyy kyllä kysyä suoraan, että jos te kerran kritisoitte Jeesuksen comebackia, niin miten tämä teidän oma comeback putouksessa on linjassa mielipiteisiinne? No ei me olla tultu jeesustelemaan mihinkään. Että ei me tultu kenenkään yksityishenkilön kotiin yksinäistä naista kiusaamaan ja jotain valoja räpläämään. Mitä sillä Jeesuksellakin on sitten mielessä, että tulee tänne ja vie meidän työpaikat ja muijat ja alkaa niitä täällä räpläämään. Ei räplätä! Ei räplätä! Ei räplätä! Ei räplätä! Tähän on varmaan hyvä lopettaa. Kiitos Jeesus-kriittiset Kimi Linja ja Pirita Vänttinen. Tässä oli tämänkertainen putouksen viikkokatsaus. Minä olen Ville Tiihonen. Essi Hellen. Mennään pienelle katkolle.